Markkinoinnissa mä ajattelin mennä internet edellä. Kaikkihan on nykyisin jossain hemmetin sosiaalisessa mediassa. Ootko sinä? En enää rehellisesti sanottuna tajun niistä hommista hevon helvettiä. Mutta aina mä voin opetella. Tai pyytää Talalta apua. No ei sulta ainakaan sinnikkyyttä puutu. Oho, kato. Nyt tää loppuu. Sulla ei riittänytkään. Ei se haittaa, kato mä juon mieluummin näitä. Sun ukkos tarjoamia bissejä. No se kyllä kiva, että sinä ja Aki pääsitte sopuun. Hei, otetaan vielä. Sun yritykselle ja valoisalle tulevaisuudelle. Mitä ihmettä? No mitä sä täällä teet? Kun sinua ei kuulunut kotiin, ajattelin yllättää herra toimitusjohtajan tuoda vähän lihapullia ja persikoita. Sinähän se tässä äitilläs varsinaisen yllätyksen olet järjestänyt. Minkä takia sä tuon kanssa täällä nostelet maljoja? Mä tupsahdin tänne paikalle ihan sattumalta. No sinun puuhas ne tietää. Niillä on harvoin mitään tekemistä sattuman kanssa. Helenalla oli joku työkeikka tuossa naapurissa. Satuttiin törmäämään ja mä pyysin sen kattoo paikkoja. Ja sulla sattui sitten olemaan niin kuin kuplajuomat ja kaikki ihan valmiina. Eikö ystävät voi juhlia yhdessä? Tämän ystävänkö sä kutsuit tänne juhlimaan korjaamassa? Oma äitisi ei ollut tervetullut. Ois saanut jäädä lihapullat tekemättä. Nää kelpaa oikein hyvin. Miten musta tuntuu, että täällä leijuu jotain salaisuuksia ilmassa? Oi mamma, kuule, kyllä mä kertoisin sulle heti, jos täällä jotain leijus. Tietenkin. Eihän mun poikakultani osaa koskaan mitään salata äidiltään. Kultamäe! Ai sinä. Tähän oveen vois koputtaakin. Suu puhtaaksi. Mitä sä haluat meidän Karista? Älä töki. Tiedoksenne vaan, Helena Kuula, väliviivanikkinen. Tää sauva löytää äkkiä tiensä sinne sun väliviivaas, jos et sä heti paikalla rupea kertomaan, mitä sinä ja Kari salaatte. Löytyisiköhän sulle jotakin muuta puuhaa kuin näiden salaliittojen pohtiminen? Mitä luulet? Sä jätät mun paikani rauhaan. Jätä itse. Kari on jo aikuinen mies. Vielä mä susta kaivan totuuden ulos. Ootko sä mielenvikainen? Mitäs täällä tapahtuu? No, mulla on tässä just lähdössä jatkamaan lenkkiään. Tämä ei jää tähän. Vai ei mutsi uskonut meitä eilen? Sen on turha luulla, että mä kertoisin sille yhtään mitään. Se raivokohtaus voisi olla näkemisen arvoinen, jos se kuulisi, että mä otin korjaamon rahat sulta. No, mutta eikä se mielenkiinto lopahda, kun ei anneta sille enempää epäilyksen aihetta. Ollaan jatkossa varovaisempia. Ajattelen, mikä show siitä syntyisi, kun se saisi tietää esimerkiksi siitä meidän suudelmasta. Sekin. Likainen puuhma. Ja sinä sitten vielä. Siis tää on pahinta, mitä sä oot ikinä tehnyt. Se oli yksi kerta ja Seuraavaksi sä varmaan siirryt teinipoikin. Meidän talle et kyllä viettele. Rauhoitun nyt. En taatusti. Mä kerron teistä Akille. Et kerro. Sä oot huorintekijä. Ukko ansaitsee tietää totuuden. Vaan kuuntele. Tää on naurettavaa.
ei. Ulla, ei! Mitä täällä tapahtuu? Skandaaliuutisia. Jaha. Älä usko mitään, mitä tää sanoo. Lähinnä se vaan puuskuttaa. Sun vaimollas ja mun Karilla niillä on suhde. Ettäkö mun vaimo haksahtaisi sun autorassaa ja poikaas? Ei pidä paikkaansa. Suudelmia on vaihdeltu ja herra ties mitä muuta kuulin Helenalta iteltään. Joo, sä kuulit, että mä suutelin Karja. Mutta mitään suhdetta ei ole, eikä tule. Mä olin poissa tolalta. Johtanut muutaman konjakin. Kari sattui siihen paikalle ja mä menetin hetkeksi harkintakykyni. Se oli erehdys. Ja se ei toistu. Vai että sellainen skandaali? Oliko Ullalla vielä muuta? Siis säkö annat vaimos nuoleskella vieraita miehiä ilman mitään seuraamuksia? Kun mä suutelin Monikaa, se oli virhe. Nyt sä teit saman Karin kanssa. Sä pystyit luottamaan muuhun jälkeenpäin. Eiköhän nyt on mun vuoro. Siis annaks sä rouvas pelehtiä ihan miten hyvänsä? Mä en voi uskoa tätä. Usko tai et, mun täytyy nyt mennä. Nähdään pian. Hei! Sulla voisi olla käyttöä hömppälehdessä. Tienaisit hyvät rahat tekaistulla juoruilla. Sä olet naurettava. Minä toimin vaan niin kuin minun omatuntoni vaatii. Ulla Taalasmaa ja oma tunto. Hyvä vitsi. Eikö sinä vaan, mutta minun poikani jätät rauhaan tällä siunaamalla sekunnilla. Kari hakeutui itse mun seuraan. Eikä mikään ihme, kun sillä on äitinä tommonen hysteerinen hullu, joka puuttuu joka helvetin asiaan.